on kertomus kuvitteellisesta kylästä nimeltään Välikylä, joka sijaitsee aivan Kuopion kaupungin lähellä. Kylä elää 60-lukua. Kylän varsinainen keskusta on tiivis omakotitaloalue, jota ympäröi kaunis luonto. Pääsemme nyt katsastamaan kylää lähemmin ja tapaamaan varmaan kylän asukkaitakin. Tässä on rouva Sohvin kioski. Asiakkaina hänellä on nyt tytöt Ulpukka ja Elisa Amerikan tätinsä Helmi Herttaisen kanssa. Helmi tuli muutamaksi viikoksi kotimaahansa sukuloimaan. Hän ja tytöt olivat käyneet äsken yhdessä uimassa ja he tulivat nyt kioskille nauttimaan vielä jätskit. Helmi halusi ehdottomasti tiikeritötterön ja tytötkin valitsivat sitten samanlaiset. Kioski on kauniilla paikalla ja heti uimarannan läheisyydessä. Tämä paikka onkin varmaan tosi hyvä kioskille, ainakin näin kesäaikaan ja varsinkin näin aurinkoisena ja kauniina päivänä. Uimarannallakin on väkeä. Äidit Veera ja Laila katsovat lastensa leikkejä järvessä ja ottavat samalla aurinkoa. Rannalle tuli myös nuori neiti Aino. Hän oli käynyt juuri kävelylenkillä ja sen jälkeen onkin kivaa vielä käydä uimassa. Lapset uimassa ovat Elli, Liisi, Paavo ja Piritta. Elli ja Liisi heittelevät riemuissaan palloa vedessä. Paavo leikkii uimarenkaalla ja Piritta tuli vasta kokeilemaan, onko vesi miten lämmintä. Hän vielä harkitsee uimaan menoa. Kauempana järvellä ui rivakkaan tahtiin nuori mies Kalle. Junakin tuossa mennä viilettää. Kyläläiset kertovat, että juna kulkee kylän ohi arkisin 2 kertaa päivässä. He toteavat myös, ettei junaan kulku häiritse heitä mitenkään. Ja junan ääneenkin on jo niin totuttu, ettei sitä tule enää oikein huomanneeksikaan. Tässä on 2 omakotitaloa lähekkäin. Tässä vasemmalla hirsitalossa asuu Kale perheineen ja tuolla edessäpäin olevassa rintamamiestalossa asuu Yrjön perhe. Miehet ovat nyt juttusilla Yrjön pihassa. Kävi selväksi, että Yrjö on hankkinut uuden auton, Bemarin, joka Kaleen naapurista tuli tietysti heti lähemmin tutkiskelemaan. Yrjö taitaa olla nyt vähän ollakseen uudesta autostaan, mutta näyttää siltä, että ihan leppoisessa hengessä miehet kuitenkin rupattelevat tuossa keskenään. Tässä omakotitalossa asustaa nuori neiti Sandra vanhentuneen. Sandra on juuri lähdössä tyttökavereidensa luokse. He ovat menossa illalla tyttöporukalla lavatansseihin puistolaan. Siellä esiintyy tänä iltana tangolaulaja Reijo Taipale. Sandralla on yllään ihana kirkkaan värinen kellohelmainen mekko ja jalassa samanväriset korkkarit. On kyllä nättiä. Sandran isä antaa hänelle autoa lainaan illaksi. Mukavaa iltaa Sandralle. Tuossa ajelee nuori mies Juuso. Juusolla on kyllä ihan huikean ihana avokuplavolkkari. Passaa siinä nyt huristella näin aurinkoisena kesäpäivänä. Omakotitalonsa pihalla on nuori rouva Salli. Hänelläkin on yllään kirkkaan värinen kellohelma mekko. Heillä on viihtyisä piha. Ja tuo pieni kivikkokukkapenkki on kyllä nätti. Tuossa taitaa olla istutettuna nyt monivuotisia kukkia. Hyvä idea tuommoinen pieni kivikkokukkapenkki. Ja se sopii hyvin pienenkin pihaan. Tuolla kylätiellä ajelee nuori mies Roope. Kapea polku kulkee radan vartta pitkin.
Tätä polkua pitkin nämä nuoretkin, Ulla ja Pera, tulivat leireilemään tänne kylän läheiseen luontoon. Heillä on teltta jo pystytettynä ja pian he käyvät nauttimaan retkieväitään. Nuoret aikovat olla tässä yön, kun säätiedotus lupasi hyvää säätä ainakin yöksi ja huomiseksi päiväksi. Mustikkaakin he aikovat aamulla kerätä lähimetsistä. Se on kuulemma jo kypsynyt, tuumaa Pera. Tässä vielä vähän kuvia välikylästä. Tämä on Soma pikkukylä maaseudun rauhassa.